Näetkö sen kellon siellä? Tää valkokankaalta oikeelle. Joo. Niin kuin aina. Joo. Mutta hei tosiaan, niin joo, toi muuttuu. Toi on oikein hyvä. Kun se muuttuu punaiseksi. Se vaan, siitä vaan niin tietää, että kohta se niin menee. Joo. Mulla on kato huono otsiksi. Hyvää huomenta, ihana juhlaväki tänne ja saapunut monia paikalle ja on ihana nähdä teitä siellä istumassa. Täällä lavalla nyt seisoo meidän perhebändi, Apa ja Erikan perhebändi ja meillä on tässä mukana, eli minä olen Erika Niemelä ja pianon takana on Ari-Pekka Niemelä ja sitten meillä on Mimosa, 12-vuotias ja Jemina, 10V. Ja meillä on takana taustatukena Noah, joka on 7-vuotias ja toivottavasti saadaan vielä hänetkin mukaan tähän perhebändiin. On ihan olla tällä yhdessä perheenä ylistämässä ja näin me saadaan kokea, me ollaan yhtä suurta perhettä teidän kanssa ja saadaan oikein kokea semmoista taivallisen isän kosketusta tänä aamuna, kun hän on täällä meidän kanssa läsnä. Aloitetaan kappaleella El Shaddai ja sen jälkeen Kuningas. Jatketaan kappaleella Kuningas, me saadaan ylistää meidän taivaallista isää, joka on meidän kuninkaamme. Hän hallitsee tätä juhlasalia ja hän hallitsee koko tätä meidän Suomea. Lauletaan Kuningas. Amen. Sinne, jotka maailman muovasi, pesi jalkamme ja kantoi kuormamme, sanoit meille.
rakastuksen ihmisille tarjoten. Hauta tyhjä on ja voitto ikuinen. Lähetit meidät siitä muille kertomaan. Kuningas meitä Kiitos Apa ja Erika ja tytöt. Minun nimeni on Kari Teittinen ja juonan tämän tilaisuuden. Kuopiossa ollessani tekemässä kirurgian erikoistumisjaksoa 90-luvulla, eli viime vuosituhannella, Tapio Annala, Kuopion vapaaseurakunnan pastori, oli kutsunut messianisen juutalaisen Michael L. Brownin puhumaan vapaakirkkoon. Hän oli julkaissut kirjan
meidän kätemme ovat veren tahraamat. Tuo oli yksi kirja, jonka luettuani tajusin minun kristillisen perinteen asiat, joista on vaiettu. Ja siitä lähtien olen joutunut kyllä läpi käymään asioita ja tekemään parannusta suhteessa juutalaisiin, suhteessa Israeliin. Teen työkseni sydänkirurgiaa ja hoidan asioita puukolla terveyden saamiseksi. Nyt puhun kuitenkin aiheesta, jota ei oikein puukolla kunnolla voi hoitaa. Siinä on vähän toisenlaiset menetelmät. Puhun nimittäin tappavasta tartunnasta. Ja luen lainauksen Jobs Bittnerin, saksalaisen pastorin, joka on Tübingenistä natsi-ideologian keskuksessa seurakunnan johtaja. Tübingen oli toisen maailmansodan aikana natsi-ideologian keskus. Ja luen tästä otteen. Kysyn yhä uudelleen itseltäni, minne katosivat kaikkien niiden uskovien äänet, jotka vastustivat juutalaisvastaista henkeä nuoressa seurakunnassa sen varhaisen aikoina. Monet pakanakristityt olivat olleet juutalaisten ystäviä. Toiset taas olivat saaneet opetusta juutalaisilta hengellistä isiltään. Ja heidän uskonsa pohjautuu noiden opettajan palvelutyöhön ja ehkä jopa marttyyrikuolemaan. Antoivatko he aikansa juutalaisvastaisen asenteen eksyttää itsensä? Vai olivatko he niiden joukossa, jotka mieluummin katselivat vaiti ystäviensä huonoa kohtelua, kuin uivat rohkeasti virtaa vastaan? Tulen kansakunnasta, jossa hiljainen enemmistö suvaitsi 6 miljoonan juutalaisen kuoleman. Hiljaisuutemme teki meistä osat syyllisiä. Holokausti oli vuosisataisen antisemitismin huipentuma, ja kirkkoisät olivat laskeneet sen perustan aivan seurakunnan alkuaikoina. Heidän opetuksensa istuttivat korvausteologian siemenet, jotka voivat itää huomaamatta turmiollisten siementen tavoin aina tähän päivään saakka. Korvausteologia toimi kasvualustana kristilliselle antisemitismille, jonka tuhoisa sato tuli näkyviin Saksan holokaustissa. Kristityt kantavat siitä päävastuun, koska he päästivät tuon pahan hengen sisään, eivätkä koskaan raivanneet pois tuota kielteistä perintöä. Antisemitismi ei ilmene pelkästään aggressiivisena vihana, vaan se on paljon syvemmällä, kätketympää, ja sitä voi löytää lähes jokaisesta länsimaisesta seurakunnasta ja kirkkokunnasta. Nykyään se pukeutuu uudenaikaisempaan muotoon. Se tulee esiin kätkettynä ennakkoluulona, jotka voivat siten politiikan valipuvussa johtaa kielteisiin asenteisiin Israelia kohtaan. Antisemitismi piilee myös sellaisen sisäisen välipitämättömyyden takana, joka käyttää kielteisiä kokemuksia tekosyynä välttääkseen osallistumasta aktiivisesti asioihin. Valitettavasti olen kohdannut tällaista välipitämättömyyttä myös monissa pastoreissa. Heidän suurin huolenaiheensa on, että jos he puolustaisivat Israelia, heidät leimattaisiin Israel-fanaatikoiksi. Esittäisin seuraavan väittämän. Seurakunnan DNA:han jäi virheellinen jälki, koska se irrotettiin juutalaisista juuristaan. Tänäkin päivänä se kantaa piilevää ja kätkettyä antisemitismiä, joka saattaa ilmetä välinpitämättömyytenä Israeliin liittyvistä asioista vaikenemisena tai yksinkertaisesti ylemmyyden tuntuna kristillis-juutalaista yhteisöä messianisia seurakuntia kohtaan. Holokausti ei ollut mikään uusi asia, eikä myöskään Adolf Hitlerin mielipuolinen henkilökohtainen rikos. Saksalainen virkavalta pystyi palaamaan takaisin vuosisataisiin kokemuksiin ja ennakkoluuloihin. Hitlerin tarvitsi vain opiskella muinaisia kirkkoisia löytääkseen oikeutuksen kaikkien aikojen suurimmalle kansanmurhalle. Johannes Chrysostomos 347-407 jälkeen Kristuksen Antiokian piispa kirjoitti 8 saarnan sarjan juutalaisia vastaan. Tässä on vain lyhyt ote. Juutalaiset ovat kaikista ihmisistä arvottomimpia. He ovat irstaita, saalinhimoisia ja ahneita. He ovat Kristuksen kavalia murhaajia. Koska he murhaisivat Kristuksen, Jumala on vihassaan hylännyt heidät ikuisiksi ajoiksi.
Kristittyjen velvollisuutena on vihata juutalaisia. Mitä enemmän rakastamme Kristusta, sitä kiivaammin meidän täytyy taistella juutalaisia vastaan. Tiesitkö esimerkiksi, että katolisen kirkon vuoden 1917 helluntaina päivätyssä kanonisessa laissa kuvataan kaikkia juutalaisvastaisia toimenpiteitä, kuten keltaisten merkkien pitämistä vaatteissa tai synagogien polttamista, ja natsien tarvitsi ainoastaan panna se käytäntöön. Helluntain koodeksi oli varauksetta voimassa Vatikaanin toiseen kirkolliskokoukseen 1962-65 saakka. Vasta vuonna 1983 sen kaikki antisemitistiset maininnat poistettiin lopullisesti. Michael L. Brown toteaa kirjassaan, mutta kuinka minä voin tehdä parannusta, rakastan Israelia ja juutalaisia. Ensinnäkin voit antautua esirukoilevaan katumukseen tunnustamalla, hylkäämällä ja murehtimalla kirkon antisemitismiä. Israelin profeetat katuivat kansakuntansa syntejä sanoen, me olemme tehneet syntiä, vaikka he itse eivät olisi olleetkaan syyllisiä. Mutta hengelliseen jäännökseen kuuluvina he ottivat esirukousvastuuta lihallisesta enemmistöstä ja tekivät katumusta niiden puolesta, jotka olivat tehneet syntiä. Voit tehdä samoin nyt. Hyvä yleisö, mä pyydän teitä nousemaan nyt ylös. Me vietämme noin minuutin hiljaisen hetken. Ja niin kuin Michael L. Brown tässä sanoi, me voimme itse tutkistella sydäntämme, onko meillä antisemitististä asennetta siementä sydämessämme ja tehdä parannusta. Ja älä pelästy, laitan soimaan taustalle, ikään kuin voimme samaistua Yom HaShoahan aikoihin, jolloin Israelissa keväällä, jolloin holokaustin muistopäivä, jolloin sireenit soivat, autoliikenne pysähtyy, kuskit tulevat maantielle seisomaan ja viettävät hiljaisen hetken. Ja näin me haluamme samaistua veljiemme ja sisarimme siellä. Kiitos taivaan Isä, että meillä on mahdollisuus tehdä sovinto menneisyytemme, historiamme kanssa, pyytää anteeksi. Sinä itse olet Jeesus sanonut, että jos veljellesi on sinua vastaan, mene ja sovi hänen kanssaan. Kiitos Isä, että me voimme tehdä parannusta näistä asioista, tunnustaa syntimme ja etsiä yhteyttä juutalaisiin veljiimme ja sisariimme. Tätä me pyydämme taivaan Isä, poikasi Jeesuksen, Messian nimessä. Aamen. Olkaa hyvä ja istukaa. Siirrymme nyt ohjelmassa eteenpäin. Laulamme kolehtilaulun. Ja niin kuin eilen kesäjuhlan isäntä pastori Tapio Annala sanoi, niin avatkaa kukkarat, että selvitään tästä projektista. Tämän laulun jälkeen kirkkokunnan johtaja Hannu Vuorinen tulee jakamaan meille sanaa aiheesta Israelin salaisuus.
Herra suuri, luoja maan ja taivaan, sä kerran kaiken sanallasi loit. Ei kukaan toinen tällaista saa aikaan, sä aina luotujasi auttaa. Soon.
Oikein hyvää sunnuntai-päivää kaikille teille ja Jumalan siunausta tähän päivään jokaiselle meille ja myös tähän hetkeen. Ajattelin, että ennen kuin tähän tärkeään aiheeseemme ja tähän tekstiin yhdessä katsomme, niin josko vielä rukoilisimme ja yhdessä pyydetään, että Jumala oman sanansa meille avaa, kirkastaa sen tuonne meidän sydämille ja ymmärrykselle. Joten rukoillaan vielä ja pyydetään hänen siunaustaan tämän sanan avautumiselle. Kiitetään sinua, taivaallinen Isä, Jeesus meidän vapahtaja, kaikesta siitä, mitä olet meidän edestämme tehnyt. Kiitämme Jeesus sun täytetystä työstä. Ja erityisesti nyt kiitämme sanastasi. Kiitämme, että olet puhunut meille, Jumala. Pyydämme nyt, auta meitä sydämellämme ymmärtämään, mitä sinä sanassasi sanot. Ja me siunaamme Raamatun kohdan, jonka luemme, ja siunaamme meidät kuulemaan sinua, Herraa. Kiitämme, että sinä, Jeesus, olet meidän opettajamme. Aamen. Meidän tekstimme Israelin salaisuudesta nousee aivan suoraan Raamatusta ja Paavalin tekstistä, ja me luetaan Roomalaiskirjeen luvusta 11, jakeesta 25 eteenpäin. Näin Raamattu sanoo, veljet ja siskot, jotta ette olisi oman viisautenne varassa, tahdon teidän tietävän tämän salaisuuden. Paatumus on kohdannut osaa Israelista, ja se kestää, kunnes täysi määrä pakanoita on tullut sisälle. Sitten koko Israel on pelastuva, niin kuin on kirjoitettu. Sionista on tuleva pelastaja. Hän poistaa jumalattomuuden Jaakobista, ja tämä on minun liittoni heidän kanssaan, kun minä otan pois heidän syntinsä. Evankeliumin kannalta he ovat vihollisia teidän tähtenne, mutta valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden, sillä Jumala ei kadu armolahjojaan eikä kutsuaan. Te olitte ennen Jumalalle tottelemattomia, mutta heidän tottelemattomuudensa vuoksi te olette nyt saaneet laupeuden. Samoin he ovat nyt olleet tottelemattomia, jotta myös he saisivat laupeuden teidän saamanne armahduksen vuoksi. Jumala on näet sulkenut kaikki tottelemattomuuteen, että hän kaikkia armahtaisi. Jumalalla näköjään on salaisuuksia, mutta Jumalan salaisuudet, niin kuin kohta huomaamme, ovat siitä erityisiä, että hän rakastaa paljastaa ne salaisuudet. Hän rakastaa avata ne meille, hän rakastaa kertoa, mikä sen salaisuuden sisältö on. Ja niin tässäkin tapauksessa, niin kuin kohta huomaamme. Paavali puhuu tässä Israelista, hän puhuu juutalaisesta kansasta. Menemättä nyt tämän koko luvun tekstiin tässä ajanpuutteenkaan vuoksi sen enempää, totean, että jos luet vaikka vain tämän Roomalaiskirjeen luvun 11, huomaat, että tässä nimenomaan, kun puhutaan heistä ja teistä, niin siinä Paavali on puhumassa juuri juutalaisesta kansasta, Israelin kansasta, ja sitten toisaalta hän on puhumassa pakana taustaisista Jeesukseen uskovista, muiden kansojen jäsenistä. Ja nyt tässä tekstissämme Jumala itse avaa sellaisen salaisuuden, joka liittyy Israeliin. Mutta hieman tämän jakeen tai tämän koko opetuksen taustaa, tämähän tulee vasta Paavalin roomalaiskirjeen täällä loppuosassa, me olemme luvussa 11. Mutta itse asiassa tilanne sinä aikana, kun Paavali tämän kirjoitti, ja tilanne siellä Roomassa, Kristuksen seurakunnan parissa, oli sellainen, että voimme oikeastaan sanoa, että koko roomalaiskirje, tämä mahtava kirje evankeliumista ja sen avautuminen, jonka Paavali on kirjoittanut, me saadaan siitä kiittää nimenomaan Israelin kansaa ja juutalaista kansaa. Sillä siellä Rooman seurakunnan parissa oli nyt syntynyt ensimmäisellä vuosisadalla jo tässä vaiheessa tilanne, jossa seurakunta koostui todennäköisesti suurimmalta osasta sellaisia uskovia, joiden oma tausta ei ollut juutalaisuudessa. He olivat pakanoita, muiden kansojen jäseniä. Niin kuin Raamattu meistä, jotka olemme pakana taustaisia, puhuu
siellä oli ihmisiä tullut uskoon, he olivat seurakunnan jäseniä, seurakunta muodostui näistä pakanataustaisista uskovista ja sitten juutalaisista, jotka olivat uskomassa Messiaaseen Jeesukseen. Ja he muodostivat tämän yhden seurakunnan. Hyvin todennäköistä, että tässä vaiheessa, kun tämä teksti on kirjoitettu, niin tämä pakanoista, pakanataustaisista koostuva seurakunnan osa oli kasvanut melko suureksi. Ja niinpä oli alkanut syntyä jännitteitä syntyperältään juutalaisten uskovien ja sitten pakanataustaisten uskovien välillä. Heiluri oli jo tässä kohtaa siirtynyt sellaiseen suuntaan, jossa nämä pakanataustaiset uskovat alkoivat kadottaa näkyvistä Israelin merkityksen ja ymmärrys Jumalan koko suunnitelmasta alkoi hämärtyä. Ja kun Paavali tarttuu kynään ja kirjoittaa sinne Rooman seurakunnalle, niin itse asiassa, jos selaat joskus, kun sulla on aikaa, sitä koko roomalaiskirjettä aivan alusta asti, niin sä huomaat, että Paavali jo heti alusta oikeastaan tarttuu tähän kyseiseen teemaan, nimenomaan juutalaiset uskovat ja juutalainen kansa ja toisaalta taas pakanataustaiset uskovat ja miten Jumalan suunnitelma Israelin osalta ei suinkaan ole jotenkin hylätty. Esimerkiksi toisessa luvussa, hyvin lyhyesti mainitsen sieltä alusta joitakin kohtia, toisen luvun 11. jakeessa Paavali sanoo hyvin vahvasti, että Jumala ei katso henkilöön. Että siis Jumala ei erottele ihmisiä, Jumala ei erottele henkilöitä. Ja tämä sana, joka sinänsä varmasti pätee meihin kaikkiin ja kaikenlaisiin ihmisiin, on tässä kontekstissa nimenomaan puhuttu siinä yhteydessä, mikä tulee juutalaiseen kansaan ja mikä tulee muihin kansoihin. Siellä esimerkiksi toisen luvun 9. jakeessa Paavali toteaa, että tuomio pahoista teoista meidän syntisten ihmisten kohdalla tulee kaikkien osaksi. Ja sitten hän nimenomaan sanoo juutalaisille ensin, sitten myös kreikkalaisille. Ja kreikkalainen tässä yhteydessä tarkoittaa nimenomaan nyt muiden kansojen jäseniä, ei juutalaisia. Toisaalta hän myös sanoi, että kirkkaus ja kunnia ja rauha jokaiselle, joka tekee sitä, mikä hyvää on, juutalaiselle ensin, sitten myös kreikkalaiselle. Toisin sanoen, kun hän sanoi, että Jumala ei katso henkilöön, niin tässä kohtaa Paavalin mielessä on nimenomaisesti ja erityisesti juuri juutalainen kansa ja sitten pakanuudesta, eli muiden kansojen jäsenet, jotka ovat Herran tulleet tuntemaan siellä seurakunnan keskellä. Ja niinpä Paavali osoittaa siellä jo toisen luvun kohdalla, että kaikki ihmiset, niin juutalaiset kuin pakanataustaiset, me olemme siinä kohtaa niin kuin samassa veneessä. Me olemme tehneet syntiä, olleet tottelemattomia Jumalaa kohtaan, emme kykene tavoittamaan sitä Jumalan asettamaa tasoa. Paavali puhuu siellä siitä hyvin selkeästi. Ja niinpä, kun hän on ensin sanonut, että tässä kohtaa juutalaisella kansalla ei ole mitään erityisasemaa, mitä syntiin tulee ja pelastukseen, niin niinpä hän 3. luvun alussa kysyykin kysymyksen, että no mitä etuja juutalaisilla sitten on? Ja siihen hän toisaalta vastaa hyvin selvästi, että hyötyjä on paljon kaikin tavoin. Ja hän ottaa sieltä esille yhden todeten, ennen kaikkea se, että heille, siis juutalaiselle kansalle, Israelille, on uskottu se, mitä Jumala on puhunut. Mutta toki Raamatussa muualla mainitaan muitakin etuja ja hyötyjä, mutta tässä kohtaa Paavali poimii tämän. Ja niinpä siellä 3. luvun 9. jakeessa me näemme, että Paavali toteaa, että eivät juutalaiset ole sen parempia. Hän nimenomaan käyttää tätä sanaa. Eivät sen parempia kuin muiden kansojen jäsenet, vaan hän sanoo kaikki, niin juutalaiset kuin kreikkalaiset, niin juutalainen kansa kuin muiden kansojen jäsenet, kaikki ovat synnin alla. Että koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Tähän yhteyteen itse asiassa kuuluu meidänkin hyvin tuntemamme jae roomalaiskirjeestä, jota usein saatamme siteerata, korostaessamme nimenomaan synnin todellisuutta ja sitten armosta annettua pelastusta. Se on siellä 3. luvussa, jakeessa 23. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja jälleen tässä asiayhteydessä, jossa Paavali tämän kirjoitti, hän nimenomaan korosti, että kaikki, siis niin juutalaiset kuin pakanat,
ovat yhtä lailla tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Joten tässä Paavali kiteyttää nimenomaan tämän ajatuksen kaikkien juutalaisten ja pakanataustaisten syntisyydestä, tottelemattomuudesta, Jumalan tuomiosta sen osalle ja miten me jäämme vaille sitä Jumalan kirkkauden tasoa, mitä Jumala pyhyydessään edellyttää. Ja sen tähden kaikki ihmiset pelastuvat yhtäläisellä tavalla sen pelastuksen kautta, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Ja siellä 3. luvun lopussa Paavali vielä asiaa jatkaa ja kysyy, onko Jumala yksistään juutalaisten Jumala? Eikö pakanainkin, hän kysyy. Ja vastaa, on pakanainkin, koskapa Jumala on yksi, joka vanhurskauttaa ympärileikatut, siis juutalaisen kansan uskosta, ja ympärileikkaamattomat muiden kansojen jäsenet uskon kautta. Joten yhteenvetona, miksi Paavali puhuu Israelin salaisuudesta? Miksi siellä 11. luvussa keskitytään niin paljon tähän juutalaisen kansan Israelin ja toisaalta myös pakanoiden ja pakanuudesta pelastuvien väliseen keskinäiseen suhteeseen? Niin me näemme tässä, että tässä kirjeessään, koko roomalaiskirjeessä, Paavali avaa evankeliumia erityisesti suhteessa juutalaisiin ja pakanoihin. Hän osoittaa siinä, että Jumalan lahjoittama pelastus, niin kuin jo sanoin, tulee kaikkien osaksi samalla tavalla, Jeesuksen sovitustyön perusteella, kun ihminen uskoo vapahtajaan ja luottaa häneen. Koska näin on, koska tämä pelastuskysymys, sen edessä kaikki ihmiset ovat ikään kuin samalla viivalla, niin siellä Rooman seurakuntalaisten keskuudessa oli sitten alettu vähätellä juutalaisen kansan merkitystä ja alettu nähdä Jumalan valinta Jaakobin jälkeläisten osalta jopa merkityksettömänä. Tässä yhteydessä voimme sanoa, että mahdollisesti jo silloin siellä seurakunnan keskuudessa kyti tällainen myrkyllisen siemenen alku. Koska juutalaiset olivat torjuneet Jeesus Messiaan ja lopulta naulinneet hänet ristille, ajateltiin Jumalan hylänneen kansansa ja ikään kuin merkinneen tämän juutalaisen kansan luopion polttomerkillä. Tämän kaltainen ajatus oli saanut sijaa siellä Rooman uskovien keskuudessa. Ja nyt roomalaiskirjeessään Paavali haluaa puuttua tähän ja muistuttaa nimenomaan pakanuudesta uskoon tulleita, että Jumalan suunnitelmassa juutalaisella kansalla on oma erityinen paikkansa ja heidän liittymisensä Messiaan kansaan on siksi luontevaa ja jopa luonnollista. Mutta palataanpa nyt tähän meidän tekstiin, jonka mä luin, siihen Israelin salaisuuteen. Tämä on siis oikeastaan koko roomalaiskirjeen teemaa, jota Paavali on opettamassa ja nyt siihen sitten hän ikään kuin liittää kaiken sen suuremmoisen näkymän, jota roomalaiskirja ylipäätään antaa evankeliumi. Siinä mielessä siis saamme tästäkin kirjeestä kiittää Israelia, juutalaista kansaa. Mutta mennään takaisin siihen tekstiin, jonka luin. Ette te olisi oman viisautenne varassa, tahdon teidän tietävän jotakin, sanoo Paavali. Tässä puhutaan nyt tästä Jumalan salaisuudesta. Tässä kohtaa vielä siteeraan tätä jaetta vanhan käännöksessä, vuoden 1938 suomalaisen käännöksen mukaan, koska tässä kohtaa se tuo esille jotain sellaista, mikä sen jälkeen tehdyissä käännöksissä hieman mielestäni katoaa. Nimittäin siinä tekstissä puhutaan niin kuin kielteisellä tavalla tästä asiasta. Mäpä luen sen meille vielä. Siellä vanhemman käännöksen mukaan se kuuluu näin. Sillä minä en tahdo, veljet, ette te olisi oman viisautenne varassa pitää teitä tietämättöminä tästä salaisuudesta, että Israelia on osaksi kohdannut paatumus. Nimittäin, kun tässä puhutaan Jumalan salaisuudesta, niin Raamatussa tämä salaisuus viittaa sellaiseen, johon ihminen ei oman ymmärryksensä varassa yllä, mutta jonka Jumala paljastaa ja ilmoittaa. Sä löydät tämän salaisuussanan aika useasta kohtaa
jo siellä evankeliumeissa Jeesuksen itsensä kohdalla, ja sä löydät sen Uuden testamentin opetuksesta, sen kirjeistä, yllättävänkin usein. Ja siellä puhutaan tällaista salaisuudesta, ja nyt en tiedä, miten sä salaisuussanan miellät, ja millaisia mieleyhtymiä se sun mieleesi tuo. Mutta niin kuin tässä jo totesin, Jumalan salaisuudet, hän on tarkoittanut ne avattaviksi. Hän on tarkoittanut, että ne voidaan avata ja ymmärtää. Hän ei halua, että nämä salaisuudet jäävät salaisuudiksi ja piiloon. Mutta toisaalta tähän salaisuuskäsitteeseen Uudessa testamentissa liittyy hyvin vahvasti ajatus siitä, että ihminen ei itsestään käsin oman ymmärryksensä nojalla kykene ymmärtämään niitä salaisuuksia. Hän tarvitsee siihen Jumalan hengen apua. Hän tarvitsee siihen sen, että Jumala itse avaa tämän salaisuuden meille. Mutta sen tarkoitus siis ei ole pysyä piilossa, vaan Jumala tahtoo tuoda sen ilmi. Tahdon teidän tietävän tämän salaisuuden, sanottiin tässä lukemassani Raamatun kohdassa. Ja kuten sanoin, vanha käännös ikään kuin ilmaisee sen vielä tämän kielteisen kautta hyvin voimakkaasti. En tahdo pitää teitä tietämättöminä tästä asiasta, ette te olisi oman ymmärryksenne varassa. Jos Jumala ei puhuisi, jos Jumala itse ei tätä ilmoittaisi, se pysyisi salaisuutena, se pysyisi peitettynä parhaimmiltakin meistä. Itse asiassa, niin kuin sanoin, tämä ajatus tällaisesta Jumalan salaisuudesta, joka ilmoitetaan, on aivan evankeliumin ytimessä. Itse asiassa se on evankeliumiin liittyvä keskeinen ominaisuus. Ihan nopeasti ilman, että tässä kauaa viivymme, niin vilkaisemme toista korinttolaiskirjettä, anteeksi, ensimmäistä korinttolaiskirjettä ja sen toista lukua, jossa tämä käy hyvin selvästi ilmi. Paavali on siellä sanonut, että tultuaan Korinttiin, hän aikoinaan julisti heille evankeliumia Jeesuksesta, ja nimenomaan ei halunnut tietää mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ristiin naulittuna, ja julisti tätä evankeliumia korinttilaisille. Niin sitten hän jatkaa täällä jakeessa 6. Me puhumme kyllä viisautta täydellisten seurassa, mutta emme tämän maailmanajan viisautta, emmekä tämän maailmanajan kukistuvien hallitsijoiden viisautta. Me puhumme salattua Jumalan viisautta, jonka Jumala jo ennen maailman aikoja on määrännyt meidän kirkkaudeksemme. Sitä ei kukaan tämän maailmanajan hallitsijoista ole tuntenut, sillä jos he olisivat sen tunteneet, eivät he olisi ristiinnaulinneet kirkkauden Herraa. Mutta niin kuin on kirjoitettu, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut, minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat, sen Jumala on ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii Jumalan syvyydetkin. Tämä kohta, missä puhutaan, että se, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut eikä ole mieleen tullut, se, mitä ihmisen korvaa ei ole kuullut eikä silmä nähnyt, ei pelkästään viittaa nyt siihen kuoleman jälkeiseen tai itse asiassa koko maailmanhistorian loppuvaiheeseen, jossa on tehty uusi maa uusien taivaiden alla, tämä Jumalan uusi maailma. Tässä ei viitata pelkästään, että sitä me emme ole vielä nähneet, sitä me emme niin kuin, omalla ymmärryksellä vielä käsitä, vaan tässä puhutaan Jumalan kätketystä salaisuudesta. Tässä puhutaan evankeliumista, joka keskittyy ristiinnaulittuun Jeesukseen. Ja Paavali sanoo tässä, että kun ristiinnaulittua Jeesusta julistetaan, kun hyvä sanoma evankeliumi kerrotaan, se on sellainen Jumalan salaisuus, johon tarvitaan Pyhän Hengen vaikutus. Niin että Pyhä Henki ilmoittaa sen totuuden ihmisen sydämelle. Ja uskaltaisin sanoa, että kun sinä, en nyt kaikkia täällä meitä tietenkään tunne, jos olet Jeesuksen seuraaja uskomassa häneen, niin tämä on tapahtunut sinulle. Pyhä Henki ilmoitti sun sydämellesi evankeliumin totuuden Jeesuksesta, niin että saatoit siihen uskoa ja asettaa luottamuksesi, jonka kautta sinusta tuli Jumalan lapsi. Tässä kohtaa mun pointti lähinnä on se, että tämä Jumalan salaisuus on siis evankeliumin ominaisuus, jossa Jumala itse henkensä kautta sen meille avaa. Ja niinpä tässä tekstissä, joka nyt on edessämme, niin me huomaamme, että tämä Jumalan kätketty salaisuus, se on nimenomaan salaisuus nyt, joka liittyy Israeliin. Niinhän tässä meille sanottiin. Hän puhuu tästä salaisuudesta ja sitten hän avaa nimenomaan Israeliin liittyvän ilmoituksen.
Tämä salaisuus liittyy Israelin kansaan ja Israelin tulevaisuuteen. Ja siihen liittyy ilmoitus siitä, että nyt parhaillaan, siis silloin kun Paavali kirjoitti, ja itse asiassa tänä päivänä 2019, tämä sama pätee edelleenkin. Hän sanoi, että nyt parhaillaan Israelia, ja tässä hän nimenomaan tarkoittaa juutalaista kansaa, Israelin kansaa. Tätä kansaa on kohdannut paatumus. Mutta hän sanoi, että se paatumus nytkään ei ole täydellinen, vaan se on osittainen. Ja sitten hän ilmoittaa, että tämä paatumus, joka tällä hetkellä on juutalaisen kansan osana, ei kuitenkaan tule olemaan sitä loputtomasti, vaan sillä on historiassa sen kansan osalta, ei välttämättä yksilön, koska nythän jo historiassa lukuisa määrä juutalaisia ihmisiä on syntynyt ja kuollut, mutta historiassa tämän kansan näkökulmasta ja kansaa ajatellen tulee aika, jolloin tämä paatumus väistyy. Jolloin tulee toinen, ja sitten Paavali kertoo tässä, milloin se tapahtuu, kun pakanoiden täysi luku on tullut sisälle. Joten huomaamme tämän Israelin salaisuuden liittyvän tämän hetken juutalaisen kansan paatumukseen ja toisaalta sen paatumuksen päättymiseen Jumalan pelastushistoriassa. Samoin me näemme tässä, että pakanat, muut kansat, ja juutalainen kansa kytkeytyvät toisiinsa. Sillä Paavali nimenomaan sanoo, että tämä osittainen paatumus, joka nyt on juutalaisen kansan osana, se loppuu siinä vaiheessa sitten, kun pakanoiden täysi luku on tullut sisälle. Joten siinä mielessä pakanoiden ja Israelin kohtalo tai tulevaisuus Jumalan suunnitelmissa liittyy myös yhteen. Näemme siitä, että Israelin pelastuminen on Jumalan teko. Hän sanoo tässä vanhaa testamenttia profeettoja siteeraten, että on tuleva pelastaja, joka poistaa jumalattoman menon Jaakobista. On tuleva aika, jolloin Jumala ottaa pois heidän syntinsä sen liiton mukaisesti, jonka Jumala on tehnyt. Voimme siis todeta, että vaikka Jumalan Kristuksessa toteuttama ja lahjoittama pelastus tulee kaikkien ihmisten osaksi samalla tavalla, ilman erotusta. Ei Jumalan tekemä liitto Israelin kansan kanssa ole hävinnyt mihinkään. Juutalaisella kansalla on oma erityinen paikkansa siinä Jumalan suunnitelmassa, joka koskee kaikkia kansoja ja koko maailmaa. Mutta vielä, katsotaan hieman tarkemmin tätä Jumalan salaisuutta, joka meille tässä pyhä sana ilmoittaa. Katsomme tätä Israelin nykyistä paatumista. Näemme ensinnäkin, että Jeesuksen torjuminen on merkki paatumuksesta ja se paaduttaa edelleenkin sydäntä. Siellä aikaisemmin tässä luvussa, yhdeksännessä luvussa roomalaiskirjettä, Paavali sanoo näin. Israelilaiset näet kompastuivat kompastuskiveen. Niin kuin on kirjoitettu, minä panen Sioniin kompastuskiven ja loukkauskallion, mutta joka uskoo häneen, ei joudu häpeään. Toisin sanoen, suhde Jeesukseen. Tunnustaako hänet Jumalan poikana, Jumalan voideltuna, Jumalan messiaana vai ei, synnyttää tätä paatumusta ja pitää sitä yllä. Vaikka Israelin kohdalla tällainen osittainen paatumus onkin voimassa, niin tänään, niin kuin sanoin, kun Paavalin kirjoittamisaikanakin, se johtuu siitä, miten tämä kansa suhtautui Messias Jeesukseen. Torjumalla hänet tämä paatumus on tullut heidän osakseen. Mutta toisaalta Paavali 11. luvun alussa muistuttaa, että nytkin siis hänen aikanaan ja samoin meidän päivänämme, kiitos Jumalalle, myös Israelin kansan keskuudessa ja juutalaisen kansan keskuudessa on olemassa jäännös. Paavali puhuu tässä ensiksi itsestään ja sanoo, että hyvänen aika, olenhan minäkin israelilainen. Ja hän kertoo sukukunnastaan ja heimostaan ja niin edespäin, eli taustastaan nimenomaan juutalaisena. Ja hän sanoo, että eihän Jumala nyt ole kansaansa, juutalaista kansaa, hyvänen aika, hyljännyt edes tämän paatumuksenkaan keskellä. Sillä on juutalaisia, kuten Paavali itse, jotka olivat uskomassa Jeesukseen.
Heidän kohdallaan tämä paatumus ei ollut totta. Ja sitten Paavali viittaa, että näinhän Israelin historiassa on ollut aikaisemminkin. Hän kertoo siitä ajasta, jolloin Elia profeetta eli. Ja toteaa, että Elia oli sitä mieltä, että eihän koko Israelissa ole muuta kuin minä yksin, joka palvelen sinua Jumalaa. Kaikki muut ovat paatuneet, kaikki muut ovat tottelemattomia. Kaikki muut ovat palvelemassa epäjumalia ja siirtyneet pois seuraamasta Jumalaa. Ja silloin Jumala muistuttaa profeettaa ja sanoo, et sinä yksin ole. Siellä on 7000 muutakin, jotka olen kansan keskeltä jäännöksenä säilyttänyt. Ja nyt Paavali viittaa tässä tähän Elian aikaan ja toteaa, että nyt nykyisenäkin aikana, siis ensimmäisellä vuosisadalla. Ja koska tämä ajanjakso on edelleenkin menossa myös meidän päivinämme, juutalaisen kansan keskellä on niitä, jotka uskovat Jeesukseen Messiaanaan. On olemassa tämä jäännös. Ja tähän Paavali tässä luvun alussa viittaa. Koko kansa siis ei ole sokeuden vallassa, vaikka suurin osa on. Tästä me huomaamme sen tärkeän asian, että suhde Jeesukseen on ytimessä. Tunnustammeko me hänet Jumalan poikana, vapahtajana, Messiaana, mitä hän väitti olevansa ja kuolemansa ja sitten ylösnousemuksensa kautta osoitti olevansa. Ja tässä kohtaa se, miten ihminen suhtautuu häneen, on se ratkaiseva tekijä. Oli kyse sitten juutalaisesta tai pakanasta. Oli kysymys sitten juutalaisen kansan jäsenestä tai turkulaisesta. Me ollaan täysin samalla viivalla. Se, miten suhtaudumme Jeesukseen, siinä on tämä ratkaiseva tekijä. Ja tähän Jumalan salaisuuteen liittyy nyt ilmoitus siitä, että Israelin kansaa, juutalaista kansaa, on osaksi kohdannut paatumus, koska he torjuivat Messiaansa Jeesuksen. Mutta ei kuitenkaan kaikki ole paatuneet, vaan siellä oli silloin jo Paavalin kaltaisia, niin kuin nytkin meidän veljäämme ja siskojamme, jotka näissä seurakunnissaan niin siellä Israelissa kuin ympäri maailman palvelevat Jeesusta Messiaana. Mutta suhde Jeesukseen on kaiken ydin, sen varassa on kaikki. Mutta sitten Israelista ja sen paatumuksesta kerrotaan mielenkiintoinen seikka. Israelin paatumus ja lankeemus on Jumalan käsissä väline muiden kansojen pelastumiseksi. On hämmästyttävää, miten tässä Jumalan valtasuuruudessa mikään ei ole ikään kuin sattumanvaraista ja ilman tarkoitusta. Hän käyttää jopa joidenkin ja toisten lankeemusta välineenä hyvään. Ja niin tässä meille tekstissämme kerrotaan, esimerkiksi jakeessa 11. Kysyn vielä, eivät kai juutalaiset sen vuoksi ole kompastuneet, että jäisivät lankeemukseensa? Eivät tietenkään, vaan heidän rikkomuksensa on koitunut pakanoille pelastukseksi, että he itse tulisivat kateelliseksi. Jakeessa 15. Heidän, siis juutalaisen kansan, tämä paatuneen osa, heidän hylkäämisensä on koitunut maailmalle sovitukseksi. Ja sitten jakeessa 28. Evankeliumin kannalta he kyllä ovat vihollisia teidän tähtenne. Siis evankeliumin torjuessaan heistä tuli evankeliumin vihollisia. Mutta sitäkin piirrettä Jumala käytti hyväkseen, jotta sanoma Jeesuksesta tavoittaisi kaikki kansat maailmassa. Ja niin kuin täällä jo alussa Karin toimesta kuulimme, miten karmean surullista, että historiassa kristillinen kirkko on pitänyt juutalaisia ihmisiä vihollisina ja luonut kasvualusta niille hirvittävyyksille, joita viime vuosisadalta muistamme ja joka jälleen on Euroopassa nostanut iljettävää päätään antisemitismin kasvun muodossa. On surullista, että kun tällaista Paavali ilmoittaessaan tätä salaisuutta, ihmiset ovat jääneet oman ymmärryksensä ja tietämättömyytensä varaan ja nähneet juutalaiset vihollisina, jopa kristinuskon nimissä. Vaikka itse asiassa Paavali juuri sanoo, että me tässä kytkeydymme yhteen ja voimme nähdä, että vaikka he torjuivat Messiaansa, ja siitä johtuen tämä paatumus on suurinta osaa juutalaista kansaa kohdannut,
niin tämäkin on muodostunut siunaukseksi, eikä tule olemaan pysyvä tila. Edelleen Jumalalla on suunnitelma tämän kansan kohdalla, joka sitten näkyykin siinä jakeessa 28, jonka teille jo luinkin. Siinähän sanottiin, evankeliumin kannalta he kyllä ovat vihollisia teidän tähtenne, mutta valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden. Sillä Jumala ei kadu armolahjojaan ja kutsumustaan. Mehän aika usein ehkä siteeraamme tätä, Jumala ei kadu armolahjojaan ja kutsumustaan, hyvin yleisessä muodossa, jopa joihinkin hengen lahjoihin liittyen, jos olemme sellaisen vaikka joskus saaneet, ja henki on käyttänyt meitä vaikka profetoimisessa tai niin poispäin, että sitten Jumala ei sitä kadu. Ehkä voimme sellaiseenkin tämän liittää, mutta tässä yhteydessä se tarkoittaa nimenomaan Jumalan lahjoja juutalaiselle kansalle ja hänen kutsuaan juutalaiselle kansalle. Ja Paavali tässä ilmoittaa meillekin tämän Jumalan salaisuuden hyvin selvästi. Jumala ei tätä armolahjaansa tälle kansalle ja sen kutsumusta kadu. Se on edelleen voimassa. Tällä kansalla on oma paikkansa. Ja heidän tottelemattomuutensa vuoksi te, siis muiden kansojen jäsenet, olette nyt saaneet laupeuden. No, me näimme tästä jo, että tämä paatunut Israelkin on Jumalan rakastama ja kutsuma. Valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden, niin kuin äsken luin. Paatumus ei ole johtanut isien kanssa, siis juutalaisten isien kanssa tehdyn liiton hylkäämiseen, eikä kansalle annetun kutsumuksen raukeamiseen. Israel on koko ajan mukana Jumalan käsikirjoituksessa. Seurakunta ei ole korvannut Israelia, vaan juutalaisella kansalla on oma tehtävänsä Jumalan suunnitelmissa aivan loppuun saakka. Ja niinpä voimmekin todeta tästä Jumalan salaisuudesta, joka koskee Israelia, että tämä paatumus ei kestä ikuisesti. Hän sanoo Paavali näin, paatumus on kohdannut osaa Israelista ja se kestää kunnes. Se siis joskus päättyy, se kestää kunnes täysi määrä pakanoita on tullut sisälle ja sitten koko Israel on pelastuva. Edelleen, jos heidän rikkomuksensa on ollut maailmalle rikkaudeksi, jakeessa 12, ja heidän tappionsa pakanoille rikkaudeksi, kuinka paljon enemmän heidän täyteytensä. Edelleen jakeessa 15, jos kerran heidän hylkäämisensä on koitunut maailmalle sovitukseksi, mitä muuta heidän armoihin ottamisensa merkitsee kuin elämää kuolleista. Ja vielä 30 ja 31 jakeet. Te olitte ennen, siis me pakana taustasta uskoon tulleet, te olitte ennen Jumalalle tottelemattomia, mutta heidän, juutalaisen kansan, tottelemattomuutensa vuoksi te olette nyt saaneet laupeuden. Samoin he ovat olleet tottelemattomia, jotta myös he saisivat laupeuden teidän saamanne armahduksen vuoksi. Näemme siis, että Jumalalla on hyvä tahto Israelin kansaa kohtaan, ja uskaltaisin tätä katsoa tällaisella tulkinnalla eteenpäin. Maailman historian ehkä suurin herätys tulee tapahtumaan heidän keskuudessaan nykyisen maailmanajan loppuvaiheilla. Samalla tuo herätys tulee siunaamaan maailmaa aivan ennen näkemättömällä tavalla kuin elämä kuolleista. Ja niinpä päätämme tämän siihen, mihin Paavalikin päättää. Jakeessa 32 sanotaan, Jumala on näet sulkenut kaikki tottelemattomuuteen, että hän kaikkia armahtaisi. Tämä termi sulkea on aika mielenkiintoinen siellä alkuperäisessä käytössään, sen ajan kielenkäytössä. Esimerkiksi kun kalastettiin ja heitettiin verkko veteen ja sitten siihen verkkoon kerättiin siihen tulevat kalat, niin siinä käytettiin tätä sanaa, että nämä kalat, jotka päätyvät siihen verkkoon, ne tulevat sen verkon sulkemaksi. Ja nyt tässä Paavali Raamattu ilmoittaa meistä kaikista ihmisistä, että me olemme tällaisessa tottelemattomuuden verkossa. Me emme tästä synnin tottelemattomuudesta itse pääse eroon, olimme minkä kansan jäseniä tahansa. Me olemme sen verkon sisällä, se sulkee meidät piiriinsä.
Ja siksi ainut pelastus, joka on mahdollinen niin juutalaisille kuin pakanoille, on armo, joka on meidänkin juhliemme teema, suuri armo. Tottelemattomuus on kaikkien ihmisten elämän tapa. Synti ja kapina luojaa vastaan, yhdistää kaikki ihmiset, niin juutalaiset kuin kaikkien muiden kansojen ihmiset. Sekä me pakanakansojen jäsenet kuin juutalaisen kansan jäsenet olemme kaikki osallisia nykyisen maailman ajan jumalattomuudesta, uppiniskaisuudesta ja synnistä. Mutta Jumalan armo on vahvempi ja suurempi ja kattavampi, ja me kaikki saamme armahduksen Messiaan Jeesuksen työn perusteella. Jeesus, meidän vapahtajamme ja pelastajamme, Jumalan voideltu, on kärsinyt meidän tottelemattomuutemme rangaistuksen, sovittanut verellään syntiemme velan ja vienyt hautaan vanhan ihmisemme. Ja hän on noussut ylös kuolleista uuteen elämään, jonka isämme lahjoittaa jokaiselle, joka uskoo Jeesukseen. Olimme sitten juutalaissyntyisiä tai pakanoita. Ja kun tämä on totta meistä kaikista, miten tärkeää on meillekin, nykyvapaakirkollisille, meille nykyajan Jeesuksen seuraajille, muistaa se, että vaikka nyt Israelia ja juutalaista kansaa onkin osaksi kohdannut tämä paatumus, niin se ei tule olemaan kansana heille pysyvä, vaan tulee aika Jumalan pelastushistoriassa, jolloin koko Israel on pelastuva, kun he tunnustavat Messiaansa, kun he tunnustavat Jeesuksen. Ja tämä tulee tapahtumaan, kun pakanoiden täysi luku on tullut sisälle Jumalan valtakuntaa. Tästä me näemme, että Jumala ei ole hyljännyt kansansa Israelia. Jumalalla on suunnitelma juutalaisen kansan osaksi. Ja me saamme tänä päivänä kiittää Jumalaa hänen armostaan. Me, jotka olimme tottelemattomia, syntisiä, kapinassa Jumalaa vastaan. Ja niin saavat myös tämän herätyksen, kokevat aikanaan koko Israel kiittää Jumalaa siitä työstä, jonka hän teki pojassaan Jeesuksessa, kun sovitti meidän kaikkien synnit ja tuli meille pelastajaksi. Mutta me emme lähde kylvämään sitä myrkyllistä siementä, jossa näkisimme juutalaisen kansan ja israelilaiset jotenkin vihollisina. Ei, me näemme, että tässä kytkeytyy tämä Jumalan suunnitelma, ja me rukoilemme, että se jäännös jo nyt olisi mahdollisimman suuri, ja mahdollisimman moni siellä voisi uskoa Herraan Jeesukseen ja liittyä tähän Kristusjuureen, sillä hän se on se juuri, mistä tässäkin luvussa aikaisemmin puhutaan. Ja Paavali sanoi, että jos sieltä nämä luonnolliset oksat on epäuskonsa vuoksi taitettu pois ja meidät pakanakansoista on liitetty vastoin tätä meidän ikään kuin luontoamme tähän jaloon öljypuuhun, niin kuinka paljon ennemmin Jumala on kykenevä jälleen oksastamaan nämä luonnolliset oksat tähän samaan juureen, joka on Jeesus Kristus. Hän on se runko, hän on se juuri, hänestä kaikille tulee elämä. Ja me saamme rukoilla ja toivoa, että se aika koittaisi pian, jolloin koko Israel on pelastuva ja kaikki näkevät, että Jumala totisesti ei liittoansa, kutsumustansa kadu eikä peru. Oliko tämä se aamenen paikka? No oli se varmaan. Aamen. Jää vähän saakka siihen. Olen mykistynyt. Siitä, mitä sinä, Hannu, jaoit. Uskon, että tämä tuli oikeasti Jumalan ilmoittamana Pyhän Hengen kautta sinun sydämellesi ja se, mitä jaoit. Niin täytyy sanoa, että harvoin olen kuullut näin selkeästi opetusta tästä. Minun sydämeni iloitsi. Ja jos sinä olet samaa mieltä tästä, nouse ylös ja me yhdessä siunaamme Israelia. Aaronin siunauksella. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen pojillensa ja sano, siunatessana Israelille sanokaa heille. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Olkaa hyvä ja istukaa. Minun tehtäväkseni on vielä annettu mainostaa kirjaa. John Maxwellin Pystyt enempään kuin luuletkaan. Kirjan englanninkielinen nimi on No Limits, vaikka aikoinaan Clint Eastwood on sanonut erässä elokuvassa, että man's got to know his limitations. Niin tässä kuitenkin kirjan kirjoittaja käy läpi asioita, jotka mahdollisesti meitä rajoittaa. Ja tämä on, sen verran olen tätä kirjaa selailut. Täytyy myöntää, että aika paksu kirja on, mutta täällä on hyviä kappaleita kyllä siitä, että missä voisi niin kuin, muun muassa, että tiedätkö mikä sinua rajoittaa, vapaudu elämäsi rajoittavista tekijöistä ja niin edelleen. Ja uskallan suositella tätä kirjaa ja paneutua niihin asioihin. Tämä on siis päiväosakeyhtiön kirja. Nyt Apa ja Erika ja perhebändi laulaa meille pari laulua ja tähän me sitten päätämme tähän tilaisuuden ja painetaan mieleemme, mitä Hannu meille opetti. Ne oli todella kultajyväsiä meille. Laulamme kaksi laulua. Turvapaikkani. Tämä on monille varmaan tuttu kappale. You're my hiding place. Käännetty suomeksi. Jeesus, olkoon meidän turvapaikkamme tänään ja ainiaan. Hän on sinun turvapaikkasi. Hän hoitaa sinua, hän parantaa ja eheyttää sinua. Saat levätä hänen sylissään. Ja sitten seuraava laulu on Tuhat syytä ylistää. Me rukoillaan, että sen laulun kautta sä löytäisit tänään jonkin uuden tavan ylistää meidän taivaallista isäämme ja kiittää häntä siitä. Sinun turvataan.
ollut rakkaus, etkä mitä vihaa. Sydämesi on niin lempeä ja suuren hyvyytesi tähden laulaa. On siinä tuhat syytä ¡Gracias!